Oletko koskaan pohtinut, minkälainen muisto sinusta jää tähän maailmaan? Varmasti lämmin ja elävä muisto ihmisten sydämissä ja ajatuksissa. Mutta lämmin ja elävä voisi olla myös fyysinen muisto. Ekologinen hautaus voi sisältää puun istuttamisen osana hautausjärjestelyjä. Kotimaisen ja ekologisen Benutre-tuhkauurnan mukana saat muistopuun, eli puun taimen, jonka voi istuttaa vainajan muistolle, rakkaaseen ja tärkeään paikkaan. Puun istuttaminen on helppoa mukana tulevien istutusohjeiden avulla. Muistopuun läsnäolo luo paikan, jossa perhe ja läheiset voivat palata muistelemaan, yhdistäen menneen ja tulevan sukupolven. Lue lisää osoitteesta benutre.fi.